on yksi monista insinööreistä, jotka ovat ajautuneet ääriilmiöiden pariin. Datakeskussuunnittelijoiksi, jollaisia Suomessa on lukuisia. Jukan tavoin moni kärsii siitä, että omasta työstä ei saa puhua. Mikä niissä järjestelmissä sitten on niin ihmeellistä? No sehän alkoi tuossa 2010-luvun alussa. Friendien kanssa kokeiltiin ihan perusjuttuja, LVI-suunnittelua ja sellaista. Se oli ihan viatonta siinä vaiheessa. No sittenhän se alkoi mennä siihen, että halusi vaan koko ajan lisää. Että mikä ei riittänyt. Lopulta mä huomasin, että mä suunnittelen näitä juttuja ihan joka päivä. Se oli tosi vaikea päästä siitä veke. Sitten kun frienditkin oli ihan samanlaisia. Siitä tuli sit aika nopeasti sellainen uusi normaali, tiedätkö? Sitten joku joskus sanoi, että nyt olisi tällaista datakeskussuunnitteluakin jo olemassa. Niin mä olin, että heti jes, tää on kovaa kamaa. Datakeskukset ovat paikkoja, joihin maallikolla ei ole mitään asiaa. Nyt pääsemme kuitenkin selvittämään paikan päälle, miten datakeskuksen talotekniset järjestelmät on suunniteltu. Hei, täällä ei saa kuvata, hei! Nyt hei, teidän pitää lähteä pois! Nyt pitää mennä pois! Sielläkin se alkoi ihan tällaisella perus LVI-suunnittelulla ja sitten tuli tosi nopeasti, tiedätkö, lämpöpumppujärjestelmät kuvioihin, hybrid-coolerit ja muut sellaista. Miten sä näet nyt tämän sun tilanteen datakeskussuunnittelijana? No, ei tästä nyt pääse ulos enää. Kokemattomille sen verran vaan, että kannattaa varoa, että tämä todellakin vie mukanaan. Vai lähtisitkö Jukalle kaveriksi? Datakeskussuunnittelun lisäksi Granlundilla on töitä kaikenlaisille insinööreille.